tää on vitsi. Katlin, tää on vitsi. Ei. Oh my god. Ei voi olla. No se onneksi olkoon. Sut tullaan hakemaan täältä. 8, Katlin. 7, Minäkö? Sinä. 5, 4, Mä pelkaan. Mä pelottaa mennä tuonne. Katlin. 2, Oh my god. Sä jäät yksin tänne. Älä pelkä. Kätli. Sinut on häädetty Hei. Big Minä. Emme. Oi, älä nyt kun muakin alkaa itkeä, tää nyt lopetat. Okei. Oh my god. Oh my Oh god. my god. Oh my god. Olitko sä Katlin talossa ihan oma itsesi alusta alkaen? Kyllä omasta mielestä joo. Kyllä joo. Mun on pakko kysyä, koska tätä on niin paljon spekuloitu, niin mun on pakko nyt kysyä sulta, että onko se mielestäsi huomiohakunen vai näkeekö se, onko se vaan muiden mielipide? Kyllä mä tykkään huomiosta, että... Niin, mutta sä myönnät sen rehellisesti. Joo, niin. kyllä. Kuka ei tykkäisi huomiosta? Niin, aivan. Mä tiedän, että sä oot ihan paniikissa, mutta ei mitään hätää. Kuinka suuri pettymys tää oli sulle, että No voitto meni sivusuun? en mä ajattele sitä voittoa ollenkaan just sen takia, että ei tulisi pettymystä. Että mä oon voittanut niin paljon, koska tää kokemus ja sitten kaikki kaverit, ketä mä oon saanut. Sami on täällä paikalla. Ja mä kyselin jo Samilta, Saranasta ja Justiinasta aiemmin tänä iltana, niin oliko Samin käytös joka kohtaa sun mielestä ihan täysin asiallista? Liikaa kysymyksiä. Susta tulee hyvä poliitikko. Mites toi Filippiinien reissu? Mitä sieltä jäi käteen? On paljon kokemuksia. Ei mitään hätää, ei mitään hätää. Mun on pakko kertoa sulle, älä säikähdä nyt, ota ihan rauhallisesti, älä säikähdä. Mutta susta on tullut ihan järjetön julkis Filippiineillä, siis ihan oikeesti, tää ei ole mikään vitsi. Ja myöskin susta on tullut tosi iso julkis Virossa sun synnyinmaassas. Niin nyt mun on pakko kysyä, että aiot sä palata vielä Filippiineille? Totta kai, joo. No mites Hermes? Mites Hermes? Ei voi tietää. Mut voisiko olla, että jotain ehkä Hermeksen kanssa olisi vielä? Mä en voi sanoa, mitä mä otan päivän kerralla. Okei. Millaisia terveisiä sä lähetät Viroon, koska siellä on sulla tosissaan suuri ihailijakunta myöskin? Saanko mä puhua Viroa? Saat. Mihin mun pitää katsoa tuonne? Joo, sä voit katsoa sinne. Noniin. Suuret tänut tuettu se Eesti. Mä en tiedä mitä mä ütleksin. Mä just enemmän eesti keelt rääkida. Mul on väga suur igatsus Eesti järgi just ja kõik sõbrad, kes seal on. Ma ei tea, mä olen niin sekasi praegu, että mä ei saa mitte mitään aru. Nyt se on niin sekaisin, mutta mäkin ymmärsin jotain. Sulta on kieli nähtävästi vähän hävinnyt, kun sä et ole pitkä aikaa puhunut. Kato, mä puhun ihan sujuvaa esteekin jo. Mahtava. Kiitos Katlin, että sä olit mukana. Nyt sä näet sun parhaita paloja tuolta matkalta. Katso tonne. Taas mä pehmoinen kieli. Mä oon just sen tyyppinen, tiedätkö sä, jos mulla on kännissä valmiina nukkuu. Mä oon tyytyväinen oikeesti mun tisseen. Kato mun
mun naus. Raining Man. Hallelujah, it's raining man. Kiitos mahtavasta osallistumisesta. Kiitos, että olit mukana. Mutta älä pelkää, mä jätän sut tänne nyt, mutta susta pidetään hyvää huolta. Koska mä lähden hakemaan nyt voittajan talosta. Sopiiko? sopii. Hyvä, nähdään kohta. Nyt mennään. Ei voi olla. Moi. Moi. Onko se elossa? Mä en Kaikki usko, hyvin, että... kaikki hyvin. Tuu tänne, mennään vähän tähän höpöttämään. Pysyksä sä pystyssä? Pysyn. Vähän heikolta vaikuttaa. Mä katsoin, että onko sun kulmakarvat tojossa. On ne ihan hyvässä hapessa. Mitäs sä luulet, nyt me lähdetään tonne, niin mitä tapahtuu? En mä tiedä. Mä oon ihan... Mä voin kertoa, että tuolla on studioyleisö aivan villinä. Ne huutaa sun nimeä hulluna. Ja nyt ei mitään, kaikki on hyvin. Kaikki on tosi hyvin. Onko sä valmis lähtemään? Okei, mä oon sun mukana, älä pelkää, mä oon sun tukena. Kato viimeistä kertaa, sä oot viettänyt täällä yli 3 kuukautta. Nyt sä sanot hyvästi tälle paikalle. Lähetään, ei mitään hätää. Onneksi olkoon. Kiitos. Mieletön suoritus. Muakin jännitti niin paljon, kun mä tulin tänne, että mä unohdin onnitella sua heti. Nyt mennään. Viisi, 4, 3, 2, 1, 0. Big Brother palaa asiaan. sekaisin. Täällä miehet itkee kuule yleisössä. Nyt. Asa, mun on pakko. Pitää katsoa, ettei liukastuta tähän näin. Kulmat on ojossa. Nyt mun on pakko kysyä tää. Aso, oot sä mielestäsi äijä? No, ehkä. On. Mun on pakko kysyä, kun sä epäilit, että sun äiti on sulle tosi vihainen. No äiti on kuule tanssinut täällä voiton tanssia.